Tervetuloa Helmareiden tiedotustilaisuuteen. Paikalla tänään päävalmentaja Marko Paloranta, joka kertoo valinnoistaan tuleviin MM-karsintaotteluihin Irlantia ja Ruotsia vastaan, sekä sitten joukkueeseen ensi kertaa nimetty Joanna Tynnilä. Australiassa ja Uudessa-Seelannissa kesällä 2023 pelattaviin MM-kisoihin tähtävät karsinnat huipentuvat tulevana syksynä. Helmari taistelee lohko kakkosen paikasta ja sitä myöten jatkokarsinnasta. Suomi kohtaa syyskuun ensimmäisenä päivänä vieraskentällä Irlannin ja sen jälkeen 6. syyskuuta kotona Tampereen Ratinan stadionilla lohkovoittajaksi jo selvinneen Ruotsi. Lipunmyynti Ruotsi-otteluun on ollut ilahduttavan vilkasta. Ratinalle on myyty noin 5000 lippua ja tässä vaiheessa jo 100 juniorijoukkuetta on ilmoittautunut tulevansa paikalle. Suomen edellinen katsojaennätys arvokisa karsinnoissa on 5890, eli etenemme vahvasti kohti uutta Helmareiden arvokisakarsinnan yleisöennätystä. Päävalmentaja Saloranta on valinnut nyt joukkueensa tuleviin otteluihin ja se näyttää tältä. Marko, jos käydään vähän läpi pelaajistoa, niin minkälaisella joukkueella Suomi lähtee Irlantia ja Ruotsia vastaan? Kerro vähän pelaajatilanteesta, siellä on useampikin uusi nimi. Joo, terveystilanne on aika hyvä. Eli tarkoittaa sitä, että kilpailutilanne on niin kuin kova noista paikoista ja sitten tietenkin jonkun verran tullut muutoksille. Lähtee siitä, että millaiset vastustajat, miten me halutaan pelata niitä vastaan niin, että me koetaan, että meillä on mahdollisimman hyvä mahdollisuus voittaa. Niin sen tyyppisiä pelaajia on haettu tuohon ryhmään ja paljon jää niin kuin hyviä pelaajia ulkopuolellekin. Ja jossain pelipaikoissa on kovempi kilpailu kuin toisessa. Mutta toisessaan viisi pelaajaa nyt tällä kertaa meidän omasta kansallisesta liigasta ja pelaajia, ketkä on suorittunut erittäin hyvin ottelusta toiseen ja tietenkin kupsit nimetyt pelaajat myös mestareiden liigassa niin erinomaiset suoritukset tällä viikolla viime viikolla niin sen tyyppinen ryhmä paljon totta kai pelaajia, kenellä on kokemusta näistä karkeloista, tulee kuitenkin tosi kovat pelit, kovat niin kuin panokset ja sitten isoja yleisöitä edes pelataan siellä ja täällä siellä on Dublinin matsi, niin Summer Progressive Stadion on loppuun myyty ja toivottavasti mahdollisimman paljon myös sitten Ratinassa sitten pari viikon päästä. Sieltä puuttuu esimerkiksi Tuija Hyyrynen ja muutama pelaaja on ilmoittanut lopettavansa maajoukkueuransa. Kerrotko vähän näistä pelaajista? Joo, no ensinnäkin tietenkin täytyy kiittää niin erittäin hienosta urasta Essi Sainio. Maajoukkueura EM-kisoihin päättyi ja takaa ollut hienoa seurata, että siellä on niin paluumuuttaja, että nuorena jo A-maajoukkueeseen ja sitten pitkä pätkä pois ja silloin 2017, kun oli ensi kerran väliaikaisena päävalmentaja tuossa, niin sitten Essin paluu monen vuoden tauon jälkeen, niin silloin A-maajoukkueeseen, niin täytyy on kyllä hieno niin A-maajoukkueura päättyy nyt ja Anna Auvin sama juttu. Silloin 2017 nousi ekaa kertaa 30-vuotiaana A-maajoukkueeseen ja nyt EM-kisoissa sitten huipentu ura. Ja totta kai silloin samana 2017 vuonna myös sitten alkoi siitä sitten ammattilaisuuden ulkomaille. Että hieno liigauran jälkeen vielä tuli tollainen pusteita A-maajoukkueeseen ja sitten ulkomailla ammattilaiseksi. Niin täytyy ensinnäkin niin nostaa hattu molemmin pelaajien noista purista. Ja sitten Tuijan tilanne sellainen, että Tuija hieno viiden vuoden pesti Juventuksessa päättyi ja viisi Italian mestaruutta Scudetto on rikkaampana nyt sitten seuraava steppi, seura on vielä niin kuin tällä hetkellä auki, niin se on Tuijan tilanne. No, Suomi on MM-karsinta lohkossaan edelleen kolmantena. Lohkon kakkosia ja sitten paikka jatkokarsinnassa olisi varma, mikäli joukko pystyisi voittamaan sekä Irlannin että Ruotsin tulevissa otteluissa. Avaa hieman asetelmia, mahdollisia skenaarioita ja asetettuja tavoitteita näihin peleihin. Joo, tietenkin aina on ihanteellista, että me pystytään meitä katsomaan muiden tuloksia. Ja tietenkin nyt
siellä on matkan varrella jäänyt jotain pisteitä, mitkä ehkä olisi tarvittu niin kuin Slovakia vastaan tasapeli ja sitten viime lokakuussa niin kotikentällä Irlanti tappio niin totta kai lähtökohta on se, että kaksi joukkuetta, mitkä on tuossa lohkossa meidän etupuolella ja FIFA-rankingissa meidän yläpuolella, että Ruotsi oli ennen MM-kisoja kakkosena FIFA-rankingissa ja nyt kolmonen. Ja sitten Irlanti on ohittanut meidät viime aikoina myös FIFA-rankingissa. Kova setti lyhyellä valmistautumisella, mutta sitten totta kai tavoite pitää olla, että me mennään jatkokarsintaan ja jos on 6.2 matsista, niin se on selvä. Se on myös selvä, jos Irlannista 2 maalin voitto ja sitten piste Ruotsi, niin silloin me ei tarvitse katsella mitä tapahtuu Slovakia ja Irlantin pelissä sitten silloin samaan aikaan. Ja se on ihan tilanne, että me ei tarvitse välittää muiden peleistä. Mutta se on mahdollista ja se pitää olla tavoite tuosta lohkosta. No, minkälaisia seikkoja nostaisit sitten tulevista vastustajista Irlannista ja Ruotsista vielä, jos mennään vähän syvemmälle sinne, mitä on scoutattu ja ehkä viime otteluiden perusteella, niin mitä nostaisit näistä? Irlanti se on nyt niin kuin kaikkein eniten keskitytty. No pitkältä ajat niiden matsit purettu, on saatu paljon apuja nyt tänään viimeksi Kunnaksen Jonnelta viimeinen päivitys ne on käyttänyt kahta erilaista systeemiä ja molemmat tullaan käymään läpi, että kumpi tahansa tulee oletettavaa on, että pelaa niin kuin on pelannut monta heitä ylempää olevaa joukkoa, esimerkiksi Ruotsiin vastaan, ja koska heille ei ole huono tulos pelata tasan meidän kanssa. Eli tulee todennäköisesti puolustaa aika tiivisti ja luultavasti kahdesta vaihtoehdosta puolustavamman systeemillä. Ja tosi suoraviivainen hyökkäyssuunta, äärettömän kova kamppailujoukkue, todella hyvä erikoistilanteissa. Mutta on selkeää, että meidän pitää se ottelu pystyä niin kuin määrittelemään sitä pelikulkua ja malttaa sen kanssa, että vaikka nyt tulee puolustaa tiivisti ja iskeä vastaan, niin meidän pitää kontrolloida sitä peliä. Ja jos vaikka sitä viime lokakuun Suomi-Irlanti-matsi verrattuna, niin vieläkin niin monipuolisemmin hyökätään. Ja luoda maalinteko, niin kuin vaarallisia maalintekopaikkoja enemmän, niin mä uskon, että meillä on hyvä mahdollisuus ottaa sieltä hyvä tulos. Sitten totta kai me tasapainollaan sen kanssa, mikä se pelin kuva on. Maalin johtoasemassa, mä uskon, että he ei ota iso riski, koska jos on vaikka 1-0, niin se on heille ihan ok tulos, kun ne voitti 2-1 täällä. Niin sitten se on tasapainoilu siihen, että millaiset riskit otetaan, että tehdään se kahden maalin voitto. Ja sitten toisaalta kolme pistettä on tullut kuitenkin tärkeä, että silloin edelleen me ollaan ihan hyvissä hengissä, koska Irlannin myöskään ei tule ihan läpihuto juttu se Slovakia vieras, koska Slovakia on pelannut äärettömän hyvät karsinat ja ryöstönyt pisteet sellaiset, mistä ei ole ehkä odotettu. Esimerkiksi Suomea vastaan tasapeli, niin se osoittaa sitä, että se on varmainen joukkue. Ruotsista jotain ehkä. Joo, ja sitten Ruotsi totta kai kaikki ketkä katsoi tiiviisti kisoja, niin tietenkin Ruotsi odotettiin ja se oli Ruotsissa pettymys, että ei nostettu pokalia ja äärettömän kova joukko. Sitten varmaan vähän kysymyksenä se, että ne on kisapaikan jo saavuttanut, että tuoksi ne uusia pelaajia sisään. Ehkä ei välttämättä helpota yhtään sitä tehtävää, koska varmasti ne pelat haluaa näyttää, että ensi kesänä MM-kisossa, mihin Ruotsi on selvinnyt, niin ne haluaa ottaa paikka sitten. Niin, ja sitten, että onko mahdollisesti joku kokeneista pelaajista, ketä on päättämässä maajoukkueuraa, niin sitä nyt ei tiedä vielä. Mutta sellainen totta kai erittäin kova laatu, jos on maailman ranking 3 tällä hetkellä, niin tosi laadukas joukkue 4-2 vuodessa, äärettömän nopeat hyökkäjät. Ei ehkä, en sanoisi, että niin kauhean monipuolista se hyökkäyspeli on, mutta laatu löytyy joka paikka. Vaikka sitten niitä kokeneempia pelaajia päättää suransa, niin laatu löytyy. Että siitä tulee todella kova mittari meille. Kiitos Marko. Siirrytään sitten Joannaan. Joanna, kerro näin alkuun päällimmäiset fiilikset ensimmäisestä A-maajoukkuekutsustasi. Minkälainen tunnustus tämä oli sulle kuluneesta kaudesta?
No on tietty tosi hyvät fiilikset ja onnelliset tästä ja no myöskin sinä tosi ylpeitä. On niin kuin tosi iso kunnia päästä tähän jengiin ja no tunnustus niin no en mä tiedä, voiko paljon hienompaa tunnustusta niin kuin saadakaan tai sille on merkki siitä, että on tehnyt niin kuin omassa arjessa oikein asioita ja silleen pystynyt suorittamaan peleissä hyvällä tasolla ja mä uskon myös, että tämä on silleen ehkä seurausta niin kuin useammastakin hyvästä kaudesta, et ei pelkästään niin kuin tästä, että on pystynyt jo muutaman vuoden pelaa hyvällä tasolla. Hyvä. Suomi pelasi vielä heinäkuussa tosiaan EM-lopputurnauksessa, katsoit ehkä itsekin noita matseja ja nyt tosiaan jatketaan MM-karsintaa kovilla panoksilla. Minkälaisia ajatuksia kesän kisat sekä tulevat ottelut Irlantia ja Ruotsia vastaan herättää? Ja toisaalta mitä ominaisuuksia nyt Joanna Tynnillä tuo uutena pelaajana Helmareihin? No ainakin kesän kisa oli tosi mielenkiintoista katsoa, että pääsi tosi hyvin näkemään, että millä tasolla tällä hetkellä kansainvälisessä huippufutiikissa mennään. Ja niin kuin mä olin itse tosi positiivisesti yllättynyt, että niin kuin kuin hyvä tempo siellä oli ja kuin hyviä yksilöitä. Ja no pelaajana silleen mua myös motivoi tosi paljon katsoa niitä kisoja. Ja tuntui, että sai silleen omaankin tekemiseen inspiraatioa. Ja no ehkä tulevista karsinoista silleen, että tuossa nyt näki sitten no Ruotsin pelaamista, joka on tuleva vastustaja. Niin silleen ehkä sai vähän sellaista niin kuin kuvaa, että kuin hyviä joukkoja on tulossa vastaan. Ja ominaisuuksia. Mä sanoisin, että rauhallisuutta ja semmoista pallovarmuutta ja myös teknisyyttä. Kiitos Joanna. Sitten voidaan ottaa medialta kysymyksiä. Joo, hyvä. Fiittailkaa, pyytäkää vuoroa ja pyytäisin vielä esittelemään itsenne ja medianne ennen kysymystä. Ville, sulla oli ensimmäinen. Joo, Ville Väänä. Nykyään muun muassa pallokerron podcastia. Joannalla kysymys, miten sä näet itsesi siinä mielessä pelaajana, että jos miettii, että silloin Maken kanssa Uruguayassa pelasit neljän linjassa, sait vasen toppari, sitten jos Tipsissä pelasit sekä neljän että kolmen toppari linjassa, missä sait pari peluutta sua paljon, siis nimenomaan vasempana topparina, missä pääsit hyvin nousemaan, nyt HJK:ssa kolmen linjassa keskimmäisenä on vähemmän tullut näitä nousuja, niin miten sä näet niin kuin itse, mikä sulle sopii itsellesi parhaiten näistä? No, mä sanoisin ehkä sen kolmen linjassa niin kuin laitotoppari. Tai silleen, musta tuntuu, että siinä mä pääsen niin kuin myös hyödyntää silleen mun hyökkäysvahvuuksia. Ehkä toi keskitopparin paikka, niin kuin, no se sitten on taas vähän niin kuin erilainen, että siinä pääsee ehkä enemmän niin kuin avaa sellaisia pidempiä avauksia. No ei tietty pääse niin paljon esille kuin laitotopparina, mutta sitten neljä linjassa sitten taas niin kuin toppari ehkä on mieluisin. Tämä tuntuu omimmalta. Jes, Ari. Ari Virtanen Helsingin Sanomat. Markolle kysymys näistä mahdollisista debutanteista, niin he ovat 2001 vuosikertaa kolme heistä, niin oliko nyt sun mielestä niin kun oikea aika ottaa heidät sisään vai olisiko kenties heistä ollut jo aikaisemmin niin kun haistelemaan maajoukkojen ilmapiiriä? Tosi hyvä kysymys. Totta kai, no mä näen, että tässä on nyt näitä, ketä nyt nousi eka kertaa maajoukkueessa, niin on valmius ollut aikaisemminkin jo. Että ei ole mitään junioreita enää kuitenkaan. Että 21 ja Emma Peukkurin esimerkiksi 23 tänä vuonna. Totta kai Emma Peukkurin oli silloin aikaisemmin, mitä vuosina oli polvivammoja, mitkä jarrutti, mutta lyhyesti vastattuna, niin joo, valmiudet on ollut jo aikaisemmin. Joo, Make, semmoinen kiinnostaisi tietää nyt, jos Tuija Hyrynen on pois, ei välttämättä ole hirveästi laitapakkivaihtoehtoja, niin tietysti niin kiinnostaa ensinnäkin, että miten sinä Adelina Engmanin, joka kuitenkin Hammarbyssä pelaa paljon
wingbackinä tai Ria Öling, joka pelaa Rosenbladissa oikeana pakkina, tai esimerkiksi Emmi Sirenin paikan, joka seurajoukkueessaan pelaa keskikentällä, mutta esimerkiksi sun joukkueessa Urupäässä pelaa oikeana pakkina. Mitä sä näet? Jos toi on oleellinen kysymys. Kaiken kaikkiaan on mielenkiintoinen, mitä niin Ruotsisarjassa pelaavia pelaajia tapahtuu. Ne on niin täysin eri pelipaikoissa kuin mitä ne on Suomessa ollut koskaan, tai ehkä jopa omassa seurassa aikaisemmin siellä. Eli niin kuin se pelaa erilaisia roolisia. Ja, muuten toi on oleellinen kysymys, toi puolustuslinja niin kuin roolittaminen. Että meillä on ollut ja meillä on niin kuin, että se on vähän itse asiassa tuolla ikäluokkamaajoukkueessakin sellainen haaste, että se on sellainen, että riittää kyky hyökkäyspeli ja sitten puolustaminen. Sekin rupeaa olla vähän sellainen, mistä ne puuttuu. Noista nimistä, mitä Ruotsin sarja sanoi, niin kuin Ria Öling, Adel Engelman, koska molemmat, ja nyt Ade pelasi yhden matsin jopa niin pakkeen tuolla linjalla. Niin kyllä mä näen niistä niin Ade enemmän siihen, että Ria Ölingin, totta kai niillä on hyvä joukkue, ne hallitsee paljon palloa Rosengårdin kanssa, mutta sanoisin, että niistä kahdesta, niin totta kai Ade on enemmän ehkä sen tyyppinen, että minkä mä voisin nähdä vähän puolustuslinjassa. Ja sitten Emmi Siren, niin, tai itse asiassa molemmatkin Sirenin siskokset sellaisia, että käytännössä vähän mikä paikka vaan käy vielä, ja Emmi enemmän niin kuin laitapakki kuin keskentä, koska niin keskikentän pelipaikoille erilaisiin rooleihin meillä on vaihtoehto aika hyvin. Niin mä näen, että Emmi Siren on niin kuin tähdyllä enemmän laitapakki. Tosi hyvä kysymys ja oleellinen. Muita kysymyksiä? Jes, Ari. Joo, Markolle vielä. Nyt kun on hyvin vähän aikaa, sulla tietenkin valmistautuu näihin otteluihin, niin mihin asioihin kiinnität huomiota tai mitä pyrit kenties kehittämään tulevaisuutta silmällä pitäen? Joo, se on just näin, että siinä on meillä on kolme harjoitusta ennen kuin pelataan Irlantiin vastaan ja listaa niitä ajatuksia, mitä meidän valmennustiimissä on ollut, mitä asioita meidän pitäisi pystyä kehittämään, että me pystytään ottamaan näistä tulossa. Ja sitten pitkällä juoksullakin toi peli kehittyy ja antaa meidän mahdollisuuden voittaa kovia joukkueita, niin totta kai se on pidempi kuin miten pystytään viemään sinne treenikentälle. Puolustamista me halutaan palauttaa se, mikä oli silloin EM-karsinassa hyvä, että miten me puolustaa viimeisellä kolmanneksella. Mutta se, mitä me halutaan tuoda tuohon lisää, niin myös niin kun sen puolustuspelaamisen sellainen aktiivisuus, että me halutaan riistää palloa ylempäin. Se voi olla, että jos etukäteen pitää ennakoida Irlantia vastaan, se voi olla haastavaa, koska on todennäköistä, että sieltä tullaan aika suoraviivaisesti. Jos miettii, että miten ne on pelannut itseään parempiin vastaan ja miten ne pelasi täällä Suomeen vastaan, niin siinä ei tarvitse juurikaan minkäännäköistä pressiä viritellä kyllä palloa. Pallolleen siellä ne tuli suoraviivaisesti. Mutta sitten hyökkäyspelistä halutaan niinku, ja se tuodaan treenikentälle isosti, se, miten me millaisilla etäisyyksillä me hyökätään. Eli tarkoittaa, että meillä on enemmän vaihtoehtoja pallollisena, me pystytään enemmän määrittelemään, on se sitten mikä vastustajan muoto nyt tahansa, ensin Irlanti, niin meidän pitää pystyä hyökkäämään enemmän. Ja sitä kautta siis pidempiä hyökkäyksiä ja sitä kautta me pystytään riistämään sitä palloa siellä ylempää. Eli se, me tullaan vähän muuttaa pelaajien etäisyyksiä ja sitten toisaalta niin roolitaan pelaajia vähän, niin me saataisiin jokaiset pelaajat mahdollisimman paljon niitä vahvuuksia käytettyä. Se hyökkäyspeli on se niin kuin suurin juttu, mihin me panostaa eniten. Ja silti pitää palauttaa se, että meidän pitää olla verrattuna kisoihin, niin erikoistilanteessa pitää olla parempi. Miten puolustetaan viimeinen 30 metriä omasta maalista, miten puolustetaan se paremmin, koska niitä palloja, sinne tulee sitten Irlanti, kun niillä on sauma, niin se pallo tulee lentää sinne. Ja miten me viimeisen kolmanneksi hyökätään monipuolisemmin ja enemmän niin kuin eri kaistoilta kuin mitä tapahtuu esimerkiksi täällä Irlantia vastaan. Ja Irlanti kuitenkin puolustaa periaatteessa ihan hyvin ja tiivisti monen pelaajan, mutta sitten siellä on sorikottamis, mutta se ei tule onnistu.
yhden syötöllä ensimmäiseen juoksuun pelataan, niin se ei tule Irlantiin vastaan, se ei tule tuottaa tulosta. Eikä se tuottanut täällä, eikä se ole tuottanut Ruotsilla. Ruotsi hyökkäsi suht suoraviivaisesti niin nopeita hyökkäyksiä, niin ei se tuottanut Irlantiin vastaan tulosta. Matsi päättyi 1-1. Niin toi hyökkäyspeli on se isoin juttu, mihin me painotetaan. Jatka vaan, jos sulla. Joo, onko sulla niin kun ajatus nyt syksyn aikana, no nyt tässä näkee jo, että olet tuonut nuoria pelaajia sisään, mutta onko sulla ajatus niin kun nuorentaa nyt selvästi tätä joukkuetta ja miten sä oot itse ajatellut siitä prosessista ja niistä keskusteluista, joita mahdollisesti sitten joudut käymään vanhempien pelaajien kanssa, että sori, sä et ole enää messissä. Joo, no se, totta kai sitä se on se vaihukkojen valmentajan elämä, niin tulee, koska hyvin pelaajia jää aina ulkopuolella. Mut tietenkin se on niin, että me pitää katsoa tulevaisuutta. Okei, mä oon nyt niinku, mä tiedän, mä niinku vuodenvaihteeseen asti. Mä tiedän monta tapahtumaa tässä. Nyt toivottavasti tulee monta, että me voitetaan nyt riittävästi tästä pisteet ja jatketaan karsintaa kohti MM-kisoja. Mut silti on tosi tärkeää, että me mietitään koko ajan, kun me tuodaan ei ilmaisi, kukaan nuori pelaaja ei saa saada sitä palkintoa vaan sen takia, että nyt me tuodaan nuori tähän. Ja kukaan vanha ei putoa sen takia, että se oli liian vanha. Vaan tämä on AMA-joukkue ja meidän pitää, ilman että on mitään selityksiä, että joo, nyt me nuorennetaan ja sen takia me ei nyt saatu tuloksia, tai nyt on vaan 3 treeniä ennen ekaa peliä, niin sen takia me ei saatu tuloksia. Ne voi olla ihan ok selityksiä, mutta kun on AMA-joukkue, niin AMA-joukkue pitää ottaa pisteet ja tehdä tulosta. Selvä on se, että nyt nuoreni joukkue jonkun verran, mutta sitten kokeneista pelaajista, niin ei me ketään pudota sen takia, että se passis lukee vääräksytymään vuosina. Ja nuori ei tuoda niin kuin väkisi siihen, mutta niin kuin sanottu, että kaikki, ketkä nyt on noussut, niin kaikki on ehdottomasti sen paikansa. Tai Evan Nyströmillä on 2 maaottelua, mutta oli pois ja oikeapä takaisin. Kovassa sarjassa jatkuvasti isoja minuutteja, iso rooli. Nyt on ollut itse asiassa parin matsi Hammarbyn kapteeni. Ne on kaikki ansainnut sen paikan. Ja edelleen, niin kuin, mistä puhuttiin aluksi, niin ei nyt niin kuin ihan junioreista kuitenkaan. Ja nyt on vaan meidän valmentajan tehtävä, että me onnistuttaisiin yhtä hyvin kuin Rive. Että aina kun Rive tuo uuden pelaajajoukkueeseen, niin se laittaa sen kentän, se onnistuu aina. Mä en muista yhtään niin floppia, että debutantti olisi epäonnistunut. Ja mä tiedän, nyt nämä pelat, jotka on tullut sisään, niin tuntuu, että kaikki leimaa sellainen, että lyöt sen kovan paikkaan, niin ei murene. Ei vaan niin murene. Niin, että nyt olisi hyvä mahdollista, että esimerkiksi valmentajat ei pystytä pelastamaan debyttiin, jos se tulee. Tällainen kysymys vielä. Jos miettii sitä, että mihin EM-kisoissa, niin mikä niin kuin nousi yhdeksi isoksi asiaksi, puhutaan tästä niin sanotusti terveysturvallisuudesta, ja jos vertaa siihen, mitä esimerkiksi huuhkajien kohdalla sitten on tapahtunut, että jos parin vuoden aikana niin yksi pelaaja sairastui tuossa kesäkuun lopulla, niin onko tähän tulossa jotain, että oletteko joutunut miettimään tätä, miten niin kuin tämmöiset asiat pystytään niin välttämään, että näiden kahden ottelun aikaan? Joo, no se on niinku selvä juttu, että kun mulla on niinku terveyspuolen ammattilaiset, että aloitan mitä hoitaa. Totta kai me puhutaan aiheesta ja esimerkiksi niin, me ollaan tyttömaajoukkueessa tehty, niin me ollaan oltu niinku tosi tarkkoja. Me ollaan selvitty kaikista karsinnoista tähän asti, ne mitä on pelattu, se väli peruuntui koronan takia, mutta silloin kun on pelattu lopputurnaus tai karsintaa tai meillä on ollut leiri, niin nolla. On ollut varmasti ollut tuurikin, mutta sitten ollaan myös oltu tosi tarkkoja. Niin mä haluan, että me pyritään välttämään kaikki, koska ei se ole ohi. Korona ei ole ohi, niin meillä ei ole varaa siihen, että meillä on niin kuin pelaajia putoja. Me joudutaan sitten kun sitä kautta menettää hyvin pelaajia. Mä luotan niihin, ketkä on mua fiksumpi. Mulla on täällä lukiossa ollut biologi on ollut 8, niin mä pystyn oikein niin lähettämään. Sen takia mulla on ammattilaisia tossa, että ne tekee päätöksiä. Keskustellaan varmasti ja yritetään järjestää kaikki, että et
me vältetään kaikki riskit, mitä on mahdollista tehdä.